Terve taas. Se on taas uutta videota pukkaa, niin katsotaan, mutta sehän on tämä maukas ankka työ alla, niin siikataanpa, siinä on penkki laitettu paikalle, niin katsotaanpa ihan aivan humoristisesti ajoasentua, minkälainen tässä niin meikäpojalle on tämä tilanne. Eli vois sanoa, että ei oo mikään ihan herkullinen, jalat on ratin kohdalla ja polkimethan on niinkö melkein penkin tykönä. Mut joo, ei sitä, on sitä näinkin ahtailla ennenkin ajettu, en mä näe tätä nyt sinänsä ongelmana. On tää nyt vähän kuria, mutta sillä mennään mitä on. Eipä tässä paljon ole tehtävissä. Pitäisi tehdä paloseinää tosi paljon uusiksi, jos meinais polkimet saada vähän mukavammalle hollille. Niin näillä mennään. No tähän tosiaan vaihettiin tuo vaihelaatikko. Tähän tuli nyt ihan nelivaihteinen vakio. Voidaan niin kahtua, mikä oli vikana siinä, mikä oli paikallaan. No mä voin oikeastaan näyttää heti, kun se on tuossa irtaallaan, eli No kääntyä se. Meidän osata näin käyttää tätä. Elikkä tässä nyt oli tämmönen joku laatikko, missä on 2 ja 3 vaihettu. Ja sitten on tänne 5 paikalle laitettu ratas. Joku noin varmaan omaa 3 hyvinkin likellä. Niin sehän ei mennyt päälle. Tästä oli tämä sokka oli karannut ja tuo ratas oli sitten painut tuonne vähän kauemmas, niin se ei ihme, että siellä ei vaihetta ollut. Sitten toki toinen juttu, mitä siinä tuli samalla sitten katsottua, kun avasi tuon laatikon, niin mä sanoisin, että tää 3/4 siirtäjä on aika lailla ajettu. Niin ainakin se voisi vaihtaa paremman, löytyy irtaaltakin parempia ja oli tää 1, 2 vähän semmonen ajetu oloinen, mutta ei toki läheskään niin paha, mutta on tuollakin jotakin tommosta lysmyndeerusta, niin vaihdetaan sinne vähän paremmat jutut, niin sitten on eheä laatikko johonkin autoon joskus. Mut sit pitäisi ruveta kahtoon tuohon Anglian piikkipyörät alle. No ensin pitää tietenkin laittaa perää suoraan, se on 20 milliä vinossa tuolla autoalla. Niin mä sanoisin niin, että nämäkin on täällä 15 vuotta varmaan nämä linkit kolissu. Ja oli aika jämäkän tuntuisesti mutteri kiinni, niin taian tehdä niin, että vetää sen vaan varren poikki, ota pätkän välistä ja silleesti. Mut joo, ei kai siinä. Ruvetaanpa hommia ja sitten mallailee piikkitöppösiä alle, että päästään viikonloppuna vähän koemavulle. Meinasin kompastuakin. No, mutta jatketaanpa kohta. Niinhän siinä kävi, että puukko saa jäädä läkkä vähän osuu lujeemasti tuohon pyörille.
vähän lisää tilaa mahtuu sitten piikkirenkaat pyöriin. No, siihen nyt pitäisi jäädä varmaan tuohon piikkirenkaan etupuolellekin ehkä 5 senttiä sitten tilaa, niin jos joku innokas joskus haluaa siirtää akseleita, niin pystyy sitten siirtämään. Ei tarvitse sitten keula tehdä ja vähän kartaania lyhentää ja linkkivarsia, niin pääsee vähän eemmäs sitten, jos haluaa. Mutta on se. Ei saisi antaa kyllä mitään työkaluja meikäläiselle, ne on vaarallisia. Ne aina haukkaa heti. Liian ison palas. No, ei siinä mitään. Ei saatako kopistella. Tässä oli sitten vielä semmonen huomio, kun mitoin tätä autoa, niin vänkärin puolella on 4 senttiä. Etupyörä mennyt taaksepäin, että sitä pitää jumpata eteenpäin. Ja olin kahtovina, että akseliväli on tämmöisessä 2300 milliä vissiinkin, ainakin Autovikin mukaan. Niin nyt on peräsiirron jälkeen ja kuskin puolelta ei siirretä eturengasta mihinkään päin. Niin pitäisi olla akseliväli 2260, eli se taisi olla aika hyvä ja vänkärin puolelta vein tavallaan perää 5 senttiä eteenpäin ja kuskin puolelta noin 3 senttiä, niin saatiin tuo perää suoraan ja sitten kartaania vähän pitemmälle laatikkoon, niin pysyy sekin todennäköisesti paikalla. Mut joo. Nyt on aika tehdä iltakelloa jotakin vähän rapia 11, niin jatketaan tätä hommaa huomis iltana sitten taas. Eikä siinä huomiseen. No niin, jatketaanpa taas. Tässähän nyt kävi vähän, niin että tää riistäytyi tää homma nyt Lapasesta, niin katsotaanpa vähän mitä tähän nyt on tapahtunut. Niin. No, siinä on mallinnusrengas paikallaan, niin sehän nyt leikkaantui tämä koppi tuolta molemmilta puolin auki, että saa vähän pyörille tilaa ja akselikin tosiaan liikku eteenpäin jonkun verran. Tässä liikuttaa tosi paljon vielä lisää, periaatteessa keulankin puolesta pystyisi liikuttaa, mutta että saatais siirrettyä sitten tuo toloppa tänne ohjaamon puolelle, tai sitten se pitäisi tuonne paloseinään upottaa, mutta sitä nyt ei tehdä tässä välissä. Menee liian työläksi. Sehän nyt kuitenkin on kartaanikin. Jouttiin lyhentäänkö joku meni linkkivarsista samalla kun käänsin perää suoraan, niin näppäsen niin pitkä pätkä pois. Ja no, keulassa mä nyt ajattelin, että heitetään nämä tukivarret puolelta toiselle, alatukivarret, ja sitten tehdään nuo reaktiotangot taaksepäikkö. Jos tämä nytkin lähtee keventämään tätä etupäätä, kun lähtee liikkeelle ja kori nousee, niin raietankohan rupeaa tökkiin näihin tankoihin, niin mä en oikein siitä ajatuksesta tykkää. Sitten meillä ei käänny renkaat. Ja sitten saa tehdä semmoset paremmat säätöt niihin samalla, että pystyy ruuan tuo etupään kohilleen. Mut joo. Katsotaanpa pellityshommaa kohta. No
Niin, no pyöränkaarihan siihen tuli ihan klassiseen tyyliin. Tynnyristä. Sitten, no tuosta se on se 70 milliä leviä. Siitä tein tuommoisen hienon viivan, niin rälläköjäpä se tosta äkääseen niin katsotaan minkälainen näköinen siitä tulee. Sitäpä oikein huumorilla kamerakuvaahan, niin näkee joskus kun meikäläinen tekee töitä. No niin. Siihen tuli semmonen pyöränkaari. Kyllä tuo nyt ajaa tässä jokkishommassa varmasti asiansa. Sitten se pitäisi kolvailla vielä loppuunkin ja tonne sisäpuolelle koppasta pellinpalaa, niin sittenpä siinä olisi pyöränkaari valmis. No joo, ja itsehän tykkään tosiaan näissä jokkisvehkeitä vaikka onkin vaan, niin ruukaan kyllä hitsata kaikki saumat niinkö ylijästi. En tykkää oikeesta liimahommasta. Ja liimakinhan maksaa. Ja joku tämmönen pyöränkaarikin niin on aika pieni vaiva lopee hitsata ylijästi ja ympäriästi kiinni. Niin silleen kuitenkin koitan tehdä ihan jonkunlaisia näistä, että nää pysys kasassa nämä autot ja kestäis ajaa monta kilpailua sillä, ettei tarvii joka kisan jälkeen liimata aina jotakin kiinni. Niin, silleenhän näitä kannattaa tehdä kunnolla. Ja lisäähän se nyt tietenkin turvallisuuttakin jollakin tavalla, vaikka nämäkin nyt vaan pyöränkaaret on, mutta se Angliassakin ilmeisesti menee tuo runkopalakki tuolla pyöränkaaren päällä, niin sinne pitää varmaan palakki tehdä vielä sitten tuonne sisäpuolelle, mutta niin. Joo, eipä hitsausta se enempää. Näytetään sittenkö tuo vaikka valmistua kuluma. Niin, tosiaan tuli mieleen, että pitäisikö se varmaan jäälle tehdä jotakin vanteitakin, niin löysin jotakin Matstan vanteita, niin kokeillaan onnistusko tuossa leikata palanen pois välistä. Että olisiko tämä helppo keino? Vaikea sanoa. No pyöritystä mä en tiedä miten se taas koko ajan päälle, niin se pyörii laikalla itsestään. Periaatteessa kuvitteellisesti ja niin pitäisi pyöriä, niin kokeillaan leikku.
En tiedä. Ei tämä nyt mitään kohtuullista hommaa oo. Eikä varmasti ollut suora. Mutta ei sillä nyt ihan hirviästi väliä tuolla jäällä on varsinkaan sisälajalla. Mut joo, mennäänpä hitsaan tämä takaisin kasaan. No niin, no semmoset niistä vanteista tuli. Varmaan se tuuman verran kaposammat. Mut joo. Katsotaanpa tänne aukeako sitä ovi tästä autosta. Mitä mä kuvaan? En minä tiedä. Tuolla on tuo koteilo. Semmonen siitä nyt tuli. Ja tähän pitää varmaan tuo näyttää ihan runkopalakilta tuo systeemi tuossa, niin pitää tehdä siitä palakki tänne, missä on ehkä runkopalakin kaltainen joku systeemi. Niin sit se on valmis, tietenkin hitsataan yli asti loppu. Ja sitten toiselle puolelle sama homma. Mutta joo. En minä tiedä. Tarviiko sitä tälle videolle tämä enempää höpinöitä laittaa. Tulee nyt muutaman päivän auton tekotauko. Mutta seuraavalla videolla mennään sitten. No katsotaan tietenkin mitä mä sille keulalle tein seuraavalla videolla ja sitten käydään testaa. Ja oletettavasti seuraavalla videolla pitäisi olla auto ihan kisaa tällisä ja maalattunakin. Toivottavasti tärrotettunakin. Mut joo. Eikä siinä. Se on tältä videolta. Moro.